Kyllä, ne on toisten nimissä. se on hitas asunto ja ostivat tyttärensä kanssa. Mä tiedän, Heinäluomat on Vartiokyläläistä ja Mellukylästä. Ne on meidän samassa venekerhossakin. Ne omistaa ne asunnot täällä. Joo, kyllä. Tää on ihan No totta. mitä sitten? Mitä sitten? Ei, ne on matalapalkkaisille ihmisille tarkoitettu. Hitasasunnot on vaikka ostasit heti. Mitä? Hitasasuntoja on vapaana Sitten on vuokrattu. Ei, mutta se ei kyse ole siitä, vaan kyse on siitä, että paraatipaikoilta ostetaan miljoonien eurojen asuntoja 10% hinnalla. Ja... Joo. Hänellä ei ole paraatipaikalla asuntoa. Mutta oli lehdessä isot Tuossa jutut. kampissa, jos ei ole Ei hänellä paraatipaikalla. ole. Siellä oli 10 ja 50 ja yksi henkilö, Ja joka sitten omistaa Tuppurainen 10 ja omistaa 1. hirveästi asuntoja. Joo, ja Evelina Heinäluoma omistaa asuntoja. Minä en tiedä, mitä hän omistaa tällä puolella. Ei. Joo, mutta hitas asuntoja, mitkä on matalapalkkaisille ihmisille. Ne on matalapalkkaisille Mihin hän ihmisille. olisi pistänyt Ei ole enää se. äitinsä jälkeen? Sehän on Se on hupujuttu. perikuntana koko juttu. Joo, mutta eihän se oikeuta ryöstämään rikkailta niinku köyhien asuntoja rikkaille. Ja sitten ne puolustaa köyhiä. Mutta se on pelisääntö. Se on köyhille tarkoitettu asuntoja. On. Minulla on sen verran omatunto, että minä en voisi omistaa asuntoa. Ei En. ole köyhille Ja tarkoitettu. minä ajattelin, että Se mitä- on matalapalkkaisille mitä se tuettu Heinäluoma alun perin ajattelee. hitasjärjestelmä. Alun perin. Vapaana 400 hitasasuntoa. Hei kaveri, hei. Joo. Seiso päivä tässä ja selitän nämä kaikki nämä asiat. Mutta tämä tulee kyllä monta kertaa vielä televisiossa esille 8 kuukauden aikana. Joo.